Noniin, elikkä nytten vihdoin tää videopostaus, mitä mä lupailin. Ja tää on nyt aika nopea ja lyhyt, sillä mun pitää lähteä puolen tunnin päästä ensimmäiseen työpäivään. Ja pitää vielä laittaa tää video latautumaankin teille, koska mulla alkaa työvuoro tuossa 2:00 ja sit se loppuu vasta 9:00. Eli katso, jos illalla nyt enää tulee postausta, kun mä oon 10 aikaa kotona. Mutta mulla on tässä aamupala, manskoit, jogurttia ja mysliä taas. Ja alan kohta vielä laittaa noita mun hiuksia ja sellaista. Vähän jänskättää mitä tästä tulee, mutta pitäkää mulle peukkuja. Eli tänään mä oon tossa Pihlajamäen siinä Ostarilla S-Marketin lähettyvillä ja opastetaan tähän ekaa päivää ja sellaista. Mutta eli tänään sitten sulkeutuu 10:00 kaikki kohteet. Eli olkaa valppaana, koska heti 10 jälkeen mä alan lähettää niitä sähköposteja sitten teille. Että kattokaa sähköpostejanne, koska mitä nopeammin te vastaatte, niin mä laitan melkein kaikki samalla kertaa tulee. Että mä laitan katsoa, jos mä ehtiin, niin torstaina tulee ainakin puolet. Mut jos ei ehdi torstain sitten, niin ensi viikolla varmaan keskiviikkon tiistain lähtee seuraava erä. Mutta ei tässä mitään muuta kuin ihanat päivänjatkot ja mä menen tästä syömään aamupalaa. Moikka!